ollut tosi upea päivä. Tai edellinen päivä oli upea ja tänään päivä on ollut upea. Todella niin kuin mielenkiintoista keskustelua, ja mikä on ollut hyvä, että on ollut rakentavaa keskustelua. Että enää tosiaan, jos me ajatellaan niin kuin merten hyödyntäminen, käyttäminen, niin siinä on ristiriitoja. Ja sehän on ollut koko Smart Sea-hankkeen tavoite. Silloin kun me Smart Sea-hanke rakennettiin, me nähtiin se, että sininen kasvu tai merten kestävä hyödyntäminen on iso trendi. Mutta me nähtiin myös se, että Pohjanlahti, Selkämeri ja Perämeri on alueita, mitkä on jollain tavalla vähän niin kuin neitseellisiä alueita verrattuna Saaristomereen ja Suomenlahteen. Täällä on potentiaalia. Ja potentiaalia siihen, että me tarvitaan uusia menetelmiä energiantuotantoon ja ruoantuotantoon. Että ilman niitä me ei pärjätä. Ja nyt tosiaan kolmantena elementtinä tuli tietysti ihmisen hyvinvointia. Turismihan on ihmisen hyvinvointia. Ja nyt tosiaan, että tämä mitä me ollaan keskusteltu tänään, niin se on ihan siinä Smart Sean ytimessä. Ja on tosi hyvä, että meillä on ollut näin paljon alan asiantuntijoita. Mehän tutkijat ei olla tässä alan asiantuntijoita. Mehän näperretään jotain omia asioita. Tässä on katsottu kokonaisuuksia. Ja varsinkin te, jotka teette näitä asioita joka päivä täällä Pohjanlahdella, niin te olette niin kuin alan asiantuntijoita. Me pyritään niin kuin ymmärtämään myös sitä, mitä teillä tehdään. Se, mitä mä tosiaan haluan, ehkä tässä nyt, tai sanotaan, mikä mulla on tullut selkeästi esiin Smart Sean aikana ja erityisesti nyt kahden päivän aikana, niin on, että meidän erityisesti pitää turvata matalat rannikkoalueet ja saaristo. Se tulee niin kuin monessa esiin. Se on tietysti, jos mä ajatellaan tämä viimeinen paneeli turismin kannalta, niin ne on niin siinä, missä ihminen viihtyy. Ihminen viihtyy merenrannalla enemmän kuin ulapalla, niin kuin 20 kilometrin päässä horisontista. Mutta ne on alueet, mitkä meillä on niin kuin virkistyskäytön kannalta hyvin tärkeitä. Mutta se on myös kaikille muille ötököille kuin ihmiselle tärkeää, että nämä John Ason-analyysit on tuonut hyvin vahvasti sen esiin, että matalat rannikkoalueet, saaret saarien läheisyydet, niin ne on kaikkein oleellisesti tärkeimmät alueet. Ja mikä on ollut selkeä niin kuin viesti tullut, että tällä hetkellä näitä merisuojelualueita, niin niitä ei ole riittävästi, tai niitä pitäisi laajentaa. Se ei ole iso investointi meille, että me tehdään ne, mutta silloin turvataan se luonnon monimuotoisuus ja tärkeät luontoarvot. Sitten kun me mietitään näitä isoja asioita, että toi mitä VTT on tehnyt, tarkastellut sitä, että energiantuotanto, että meillä on hyvä referenssi, että Suomesta löytyy kapasiteettia tämmöisen hanhikiven koko sen ydinvoiman rakentamiseen. Että vähän lainataan Venäjältä rahaa, mutta se 7 miljardia löytyy tällaiseen investointiin. Niin sitten tosiaan, että saman kokoluokan hankkeitahan periaatteessa voi olla energiatuotannossa. Ja sitten se tuulivoimala, mikä on, niin se on tietysti ainoa ratkaisu siinä, että se mennään sitten kaukossa. Että se silloin tämän tyyppinen niin kuin puisto niin pitää tapahtua jossain, ei ihmisen lähettyvillä enää, tai missä on ihmisen mökkejä. Se pitää niin kuin tosiaan niin kuin tiedostaa sitten, että jos sellainen tapahtuu, niin se tapahtuu kaukana. Samoin massiivinen kalankasvatus, ei sitä voida tehdä siellä, missä ihmisten mökit on, tai missä hyvin lähellä rantoja. Se pitää tehdä kaukana. Se vaatii isoja investointeja. Ja nyt tosiaan, että mitä tuossa tuli tuossa Pekan esityksessä, ja Pekkahan puhui täyttä Smart Seeta, että se oli tuossa tosi kiva kuunnella, kaavoittajat ja meillä on niin hyvin yhtenäinen käsitys. Ja Pekka puhui siitä, että on kilpajuoksu merelle. Ja oikeastaan se on aika hauska, että mä olen itsekin, mä teen siis taustaltaan oseanografi ja meripalveluita, niin silloin nämä automaattiset laivat ja laivaliikenne, ne on nyt aika lähellä. Mä olen siellä, tiedän niin kuin aika paljon sitä, niin kuin sitä Jaakon merestä, mitä on tapahtunut. Ja se on tosiaan testialue, että teollisuus halusi varata semmoisen testialueen. Ja luultavasti siinä käy sillä tavalla, että siellä ei yksikään automaattista laivaa testata. Ne halusivat vaan sen varata niille itselleen varmuudeksi, mutta nyt niin kuin
ne voi testata niitä jossain muualla maailman merillä, että ei se välttämätöntä ole ollenkaan niille, mutta teollisuus halusi sen tehdä. Ja sitten huomasi, että sit kun yksi teollisuuden ala teki sen, niin sitten toinen, ne kalastajat sanoivat, että meidänkin pitää saada. Ja eilen kun meillä oli Smartsi-ohjelman kokous, niin saatiin viesti, että myös nyt tämä tuulivoimateollisuus haluaa alueen, missä ne haluaa kehittää tätä asiaa. Niin koko asiahan tässä kulminoituu nyt meidän kaavoittajille. Nämä henkilöt, jotka tekee merialuesuunnittelua, niin ne on aika oleellisessa osassa. Ja se, että mihin paikkaan, jos on suuria paineita kaavoittaa esimerkiksi isoja tuulivoimapuistoja, että mihin ne kaavoitetaan. Niin jos mä nyt jatkan tätä ajatusta, että niin kuin mun ajatusmallin mukaan, niin se on kaukana saarista, niin se on alueet, jotka on meidän veronmaksajien omistaisia. Jokainen teistä, se on teidän maata. Se on laatumaan maata. Mun käsittääkseni voi olla, että puolustusvoimat osa omistaa joitakin, mutta suurin osa on laatumaan hallinnossa oleva maata. Eli me kaikki veronmaksajien maata, mehän niin, meidän pitäisi olla se päättäjä, että mitäs meidän maille tehdään, eikö niin? Ja tosiaan, että tämähän ei varmaan tässä merialuesuunnittelussa tehdä vielä tämmöisiä isoja päätöksiä, niin mä oon jotenkin ymmärtänyt, mutta tämä on hyvä dialogi. Ja tämä nyt mitä me ollaan aloitettu, niin me aletaan hahmottaa, minkälainen kokonaisuus tämä on. Tämä ei ole mahdoton kokonaisuus, varmasti pystytään niin kuin ratkaisemaan merten käytön. Me pystytään niin kuin löytämään alueita, mitkä on ehdottoman tärkeitä luonnon monimuotoisuuden kannalta, mitkä on ihmisen virkistysalueille tärkeitä, mitkä on kalankasvatusalueille tärkeitä, mitkä on tuulivoiman tuotolle tärkeitä. Mutta se vaatii jatkuvaa dialogia ja keskustelua, eikä semmoista änkyrämäistä edunvalvontaa. Ja siinä mä toivon, että meillä on tosiaan Smartsi jatkuvia 2,5 vuotta, että me voidaan olla jollain tavalla tämmöinen moderaattori. Voidaan niin kuin olla puolueeton toimija. Meillä on varmaan Smartsin sisälläkin on erilaisia mielipiteitä. Meillä on erilaisia tutkia, erilaisia taustoja. Meillä varmasti löytyy Smartsissakin hyvin erilaisia mielipiteitä, mutta koitetaan jollain tavalla ihan niin kuin ilmastoassessmenteissa, niin se ei ole yhden yksittäisen tutkijan mielipide, vaan se on jollain tavalla konsensus. Ja miten me sitten jatketaan? Meillä ei ole ensi vuoden ohjelmaa vielä lyöty lukkoon, mutta varmasti järjestetään jonkin tyyppinen työpaja keväällä. On ollut puhetta kahden tyyppistä. Toinen keskittyisi enemmän tai ainoastaan merialuesuunnitteluun. Toinen voi olla sitten dataan, olkoon sitten havaintodataan, mallidataan, miten niitä voidaan niin kuin hyödyntää eri sektoreilla. Mutta kenelle tahansa niin kuin Smart Sailorille, niin laittakaa viestejä, jos on niin kuin ideoita tämmöisestä työpajasta, mikä olisi tarvetta. Niin meillä on resursseja. Meillä on tosiaan resursseja niin kuin järjestää työpajoja. Et voidaan, jos on tarvetta järjestää useita, niin järjestetään useita. Mutta olisi älyttömän hienoa, että me saataisiin teiltä inputtia. No meillä on tietysti ohjaaryhmä, että ohjaaryhmän jäsenillekin annetaan inputtia. Ilmeisesti tässä on jo porukkaa lähdössä junalle, että lopuksi mä haluan kiittää Sari Repkaa. Tämä on ihan mieletön, sä oot koonnut todella hyvän ohjelman, nämä puhujat, moderaattorit, aivan niin kuin loistavat henkilöt oot löytänyt siihen, että isot aplodit sulle ja teille kaikille muille.